Moikka vaan kaikille! Tänään jatkuu meidän Ekoelämää Let's Play ja ollaan täällä Ellen kanssa menossa nukkumaan. Ja justiinsa julkaistiin se näppärää neulontakamaalisäri, niin mä ajattelin, että me voitaisiin tässä jaksossa vähän katsoa siis sitä silleen, että mä mietin, että koska Elli on tällainen, että se haluaa tehdä kaiken itse, niin Elli ei voisi sitten itse alkaa neulomaan. En nyt tiedä, kuinka hyvin se sopii tähän silleen no kyllähän se sopii silleen ekoelämään, mutta en tiedä, ehkä niinku Elli näyttää semmoiselta, että se ei välttämättä neuloisi, mutta miksi sä torkut? No eihän silloin kyllä ole mitään väliä, että miltä sä näytät, että sä neuloisit. Mutta ajattelen, että Ellia voisi siis neuloa. Ja jotta voi neuloa, niin pitää ostaa vähän juttuja. Mä yritän tässä Let's Playssä, että mä en siis ota niitä debug-itemeinä, niitä kaikkia, mitä siellä on, vaan mä yritän tehdä ne itse. Eli siellä oli tosi paljon kaikki ihania kasveja semmosia, niin ne sopisi jotenkin tosi hyvin tänne. Niin mä haluan neuloa niitä. Ja tänne talo ehkä sopii tämmönen väriteema. Tai no toi tulee kyllä sille sinne tavaraluetteloon. Mutta oliks tätä ei itseasiassa neulota itse, koska tää on jo täällä. Mä tiedän, että Ellie vihaa, kun ostetaan uusia esineitä, mutta ne on niin ihania. Ei tää kyllä sovi konttiin. Mä ajattelin, että se olisi sopinut tänne, mutta ei se sovi, joten Ellie, sori, sä et saa nyt mitään kivaa itsellesi. Laitan toisen tavaraluetteloon, käydään vessassa. Katsotaan vähän tuota ekojälkeä, se on tällä hetkellä neutraalilla ja se on ehkä menossa ylöspäin. Mä en nyt oikeesti tiedä, että miten mä edes vaikutan tohon niinku ekojälkeen. Niinku, en mä tiedä, toi on jotenkin niin vaikea. Mä osaan huonontaa sitä, niinku, mut en mä tiedä. Polttoaineen määrä suuri. Mä en nyt esimerkiksi tiedä, no toi on biopolttoainetta, mutta voiko joku kertoa, että saastuttaako tää tätä, jos mä käytän tota, koska ei mitään hajua. Ai mitä tää meni ite neuloo? Mä olisin halunnut päättää, mitä sä teet. Älä jaksaa. Neulo, pura, mustavalkoinen nallepipu. Pipos oli tekemässä mustavalkoista. Pitääkö se oikeasti purkaa tolleen? Nyt please, mä haluan tehdä sen. Puraa ja sit se tekee sitä. Me saatiin sit rahaa, okei. Neulopipoja, eli koska tän toi taso on tosi huono tällä hetkellä, tää ei osaa tehdä. Tehdään oranssi, koska täällä on oranssit hiuksetkin ja tälleen, niin se voisi sopia tosi hyvin. Ja siinä esittelyvideossa mä vähän jo katoinkin, miten tää tehdään, mutta mun mielestä tää näyttää niin siistiltä, kun tää ei osaa tehdä näitä vielä heti alkuun. Ja sit se yrittää tossa vääntää. Nyt se ei tee sitä yhtä ilmettä, mitä se mun sim silloin teki, kun mä olin ottamassa pikkukuvaa. Tää. Todisepä. Toinen silmä vähän tolleenkin. Tältä mäkin varmaan näytän, jos mä alkaisin neuloa. Yksi huono puoli tässä on silleen, että aina kun sä neulot, niin tohon tulee toi aina toi ihan sama. Esimerkiksi mähän laitoin oranssipipo, niin en mä nyt tiedä, olisiko se ollut hirveän vaikea koodaa, että tosta tulisi oranssia lankaa. Koska tää animaatio on aina sama, ihan sama mitä sä teet, niin mun mielestä on aina tää sama. Mutta mä voisin yrittää tässä joskus vähän katsoa noita juttuja, koska mä katsoin Jamesin video, James Turner vai mikä se kanava? Niin mä vähän näin, että siellä on kaikkea muutakin, mitä niinku tossa mun esittelyvideossa ei näkynyt. Jos mä nyt oikein katoin, niin mä haluaisin katsoa tässä jaksossa, että onko siellä jotain muka muuta. Me saadaan nyt tää pipo jo heti tehtyä. Mut oliks täällä tällä hetkellä... talvi! No tää on hyvä. Lahjoita, puraa, lisää vaatekaappiin tai laita myyntiin. Voiks mä laittaa... Pitäis mun niinku... Laittaa se vaatekaappiin ensin. Lisää vaatekaappiin, mutta sulle ei ole tietääkseni vaatekaappia. Neulo pipoja. Korjaa naarmut! Vitsi, mä oon tyhmä. no joo, okei. Okay. Neulo pipoja. Sä voit neuloa sängyssä. Sä voit... Voinko mä painaa vessanpönttöön niin kun laittaa neulo pipoja? Ei. Sun pitää varmaan olla vessassa ja sit sä laitat, että se alkaa neuloa tai jotain, en mä tiedä. Mutta siis sä laitat sen vaatekaappiin, mutta tää on vaatekaappi. Mut eiks mä niinku, joudus mä oikeesti siis, miten mä saan sen mun päälle? Joudus mä niinku mennä similuotiin joka kertaa? Se olisi ollut helppo, että sen olisi voinut vaan vetää tän päähän, koska en mä nyt jaksa mennä laittaa sitä tän päähän, koska ei tää silleen tarvii hattua. No, katsotaan kuitenkin, eli aika monta kertaa, täällä itse asiassa lukee tää, että meillä on toi niinku meidän tavaraluetta, joskus se on tollanen sininen. Eli alussa sun pitää siis neuloa vaan jotain pipoja. No ehkä mä neulon vielä toisen pipon tässä samalla ja laitan sen tonne myyntiin, tonne kätsyyn tai jotain. Täällä hei on tämmösiäkin. Myy ruusui noin paljon. Mä olisin voinut laittaa myy kaikki. No joo, myy sinikelloja. Miten ruususta saa noin paljon rahaa? 87 simoleonia. Ja apua, meidän pitää tehdä meidän etätyöt, eli meidän pitää laatia kunnallinen konsepti. Eli tehdäänpäs nyt näitä ekojuttujakin tässä. Eli laaditaan toi.
Kauan meillä on aikaa? Apua! No on meillä itse asiassa aikaa 7 saakka illalla, kello on vasta 5:30 aamulla ja tää neulo täällä. Unirytmi goals. Pitäisi saavuttaa taito 3 logiikassa. Hirveästi kaikkea, mitä pitäisi tehdä. Tee kätevyys- tai ekopäivitysosa kodinkoneeseen. Miten se tehdään kodinkoneeseen? Ekopäivitys johonkin kodinkoneeseen, okei. Okay. Eli valmistusvempaimen luokse pitää mennä, mutta hyvä, että nukku äsken, koska nyt me voidaan vielä syödä toi kakku. Se menee pilalle 18 tunnin päästä. Toi on aika random, että jos sä niinku pidät kakkuu pöydällä, niin se menee vasta 18 tunnin päästä muka vanhaksi. Neulaa sukkia! Okei, okay, mä haluan tehdä... mun on pakko tehdä sukat. Mitä? Mä saatiin nyt rahaa. Pakko tehdä sukat, koska mä haluan sukkia. Eli tuolla nyt tää, laitetaan tää myyntiin kätsyssä. Jos mulla olisi tietokone, niin voiko mä sillä sit huutokauppaan noit, koska niin, varmaan ne ei ole vaatteita. Ne ei ole sukkia. Oh my god. Mä haluan neuloa tälle sukat, koska nää on niin hienoja. Onko tässä jotain värejä, mitä ei ollut siinä, kun mä esittelin? En mä tiedä. Olisin ehkä varmaan toi liila. Sävi näyttää vaan oudolta. Pasteliraitaset sukat. Mä voisin tehdä tommoset muuttaa tämmösenä isompana. Mä en tiedä, ei ne kyllä välttämättä sovi tälle jalkaa, mutta tämän tyyli on vähän tällainen, että ei välttämättä sovi. Ehkä mä otan sieltä jonkun toisen värin. Neulassukkia. No harmaa mustat sukat. Tälle sopii harmaa mustat. Mä en tiedä, näkyykö ne on kengistä, mutta voitais nyt neuloa vaikka sellaiset. Ja mennään sit vaikka laittaa. Ai niin, äänestys on alkanut. Käy antaa äänesi. Okei, mennään äänestää, koska nyt on taas uusi äänestys. Näyttääpä oudolta, kun täällä on tulossa talvi. Eli äänestä parannusaloitetta. Ja pitääköhän mun mennä sinne jonnekin yhteen paikkaan äänestää myös jotain. Ei kun nyt on perjantai itse asiassa, joo. Se oli se... Eikö, oliko se oikeasti niin kuin, että nyt äänestetään jo sitä tekijän tilaa? Mistä mä nyt löydän, kun mä en koskaan tiedä? Menneillään. Okei, eli parannusaloitteet. Perjantaista maanantaihin. Okei, mä en tiedä. Mä äänestän nyt ensin tossa ja sit matkustetaan sinne toiseen paikkaan. Oh my god. Mä laitan menet töihin. Lukiks tossa, että mä tein sen tyytyväiseksi, mutta en kuitenkaan tehnyt. Laitoinko mä menet töihin, mutta milloin se menee töihin? Tekee etätyötä. Häh? Mä laitoin, että se menee töihin, mutta ei se näköjään meekään. Neulotyö on valmis, tavaraluetteloon. Eikö mä oikeasti voi niinku pukea sitä mun päälle? Anna lahjaksi sille paako. No en anna. Lisää vaatekaappiin. Menikö se sinne automaattisesti? Mä en tiedä. Meillä on kukkakin täällä. Okei, paluu entisaikaan. Sähkön säästöä. Sähkö ei ole ilmaista. Mitä voimme tehdä sen säästämiseksi? Sähkön säästöä aloittemme auttaa vastaamaan tähän. Rajoittaa talouden sähkön kulutusta. Meillä ei ole elektronisia laitteita edes, joten... seurauksena on päivän sakkoja, jos ne ei niinku säästä. Sitten on vapaa rakkaus. Kuka kaipaa kielteisyyttä, kun voi hukkua rakkauteen? Kuka kaipaa mustasukkaisuutta, kun voi kääriytyä sympatiaan? Äänestä sydämellesi, niin voimme tehdä yhteisöstämme kaikinaista rakkautta ilmentävän perhosen. Olemmepa sinkkuja naimissa tai ihan avoimia. Rakastakaa toisemme kaikissa rakkauden kauniissa muodoissa. Kun vapaa rakkaus vallitsee, romanttista puuhista saa vaikutusvaltaa. Okei, okay. Aika söpöä. Kärhämöinti. No emme nyt mitään kärhämöintiä. Paluu entisaikaa. Olisiko tää? Muistan vielä vanhat hyvät ajat. Silloin pelasimme lautapelejä, luimme kirjaa. Nykyään kukaan ei ajattele muuta kuin puhelinta ja televisiotaan. Kaikki myös hörppivät sitä mokomaa mehua koko ajan. Mehua. Entäs pelehtymispakko vielä sitten? Pelehdintää sängyssä, pelehdintää roketissa, pelehdintää poremmeessa, pelehdintää observatoriossa. Ja kun sekään ei riitä, te ketkut pelehditte nyt jopa roskiksissa. Yököttävää. Tämä aloite palkitsee vaikutusvallalla kaikkia niitä, jotka elää kunnollista elämää lukien kirjoja ja pelaten lautapelejä. Onko Simsis lautapelejä mukaan? Ne, jotka sortuu käyttämään teknologiaa, juomaan mehua ja pelehtimään, saa mojovan sakon. Oh my god, okei, okay, mä otan sähkön säästön, koska joo. Ei mua silleen haittaa, että jos tulee joku muu, mutta otetaan toi. Mä matkustan nytten, pitäisikö laittaa noi villasukat jalkaan, en mä tiedä. Matkustetaan kuitenkin nytten tänne Telakan torille, tai tänne, ja äänestetään täällä sitten seuraavaa sitä yhteisötonttia. Tuleeko seuraava yhteisötontti jo nyt? Meidän olisi olla viimeksi ottaa niitä ihan hirveän kauan, mutta nyt niinku, niitä voi jo ilmeisesti äänestää. Tän voi poistaa. Näitä ei voi poistaa. Kyvyt esiin tapahtumia. Okei. Okay. No niin, toi saa nyt lähteä tosta pois. Mennään äänestämään yhteisötilaprojekteja. Eli yhteisötilaprojekti on eri asia kuin toi, mitä äänestetään niin kuin kotona. Eli pitää aina tulla menestään töihin. Mä olin just äänestämässä. Se on silleen, moi, pitää mennä töihin. Ei ole aikaa äänestää.
Joo. Okei. Okay. Mitä tuossa äsken luki? Mä en ehtinyt lukea. Okei, okay, sit kun mä editoin, niin mä en stoppaa itselleni tohon, mutta... Okei, okay, saa paljon enemmän rahaa. Ei tyhjennetä, vaan hetkonen, hoidetaan tota. Täältä saa sitä biopolttoainetta. Kerää kuoriaisnugetteja! Yääkö! Mennään äänestä ihan kohta. Mä oon ihan pakko katsoa nää. Okei, sä haisetkin, sun pitää mennä suihkoon. Sun pitää mennä nukkuun. Hei, nyt se tuli uusiksi. Rahan kumartaja. Aa, niin joo joo. Tää valittaa sitä, että se meni töihin. Mutta ihan sama. Sinähän käy töissä, etkä ole mikään loinen täällä maapallolla. Kauan nyt kestää. Hyi! Yääk! Missä on kuoriaisnugetteja? Hyi! Eiks nyt voi syödä? Pieniä nugetteja. Mitä nää nyt on? Häh? Mitä hyötyä näistä? Voiko joku kertoa? Sä voit asettaa ne maailmaan. Mä kelasin, että ne voi tyyli syödä tai jotain, mutta ei sitten. Ellie menee suihkuun, niin sit lähdetään äänestää, että no okei, suihkuun ja nukkumaan ja syömään. Ja sit lähdetään, skipataan vaan suoraan siihen, kun tää on hoidettu. Hetkonen, miksi täällä on näin monta kakkua? Niilo on tehnyt kakkua ja Niilo on tehnyt kakkua. Mä näin jodellista jossain niin kuin näistä kakuista jotain juttuja. Yök. Ano puskia. Mä olin sille, että täällä kasvaa tai torakoitkin sisällä. Et niinku jotkut tyypit tulee vaan sun himaan tekee kakkuja. Et mä en tiedä, että milloin joku on tehnyt nää kakut. Mä en saa niitä edes jääkaappia. Mut joo, ihan sama. Tää käy nyt vessassa ja sit lähetään sinne paikkaan. Mene vessaan. Oikeesti mikä tätä vaivaa? Tää ei niinku koskaan tottelemaan. Okei, mä laitan vielä hetkeksi tän nukkuu, koska tarvitaan vähän enemmän energiaa. Mä itse asiassa huomasin, että tää lukee... Onpa tän nimi joku Nalle, oot yhtä rakas piipo. Mutta tää lukee, että laatutaso on huono. Eli ilmeisesti mitä enemmän sä neulot, niin sitä enemmän toi niinku laatu paranee tai silleen. Mut nyt lähdetään käymään siellä yhteisötontilla täällä ja äänestetään jotain. Mä en nyt muista, se oli puutarhasta, oli tekijäntila ja mikä se joku kolmas oli, mä en muista. Eli yhteisötila, tori, tekijätila, siirtola, puutarha. Eli mikä tässä on? Tää on se niinku, miksi joku äänestäisi tätä, kun mun mielestä siinä ei ole sit mitään. Me voitais laittaa tekijätila nyt seuraavaksi. Mulla on niin paljon noita pisteitä, niin mä en äänestä nyt paljon, kun mä haluan, että tää vaihtuu. Eli laitetaan nyt noita. Sä vaan seisit siellä postilaatikon sisällä. Ihan perus Sims-juttuja. Ja katsotaanpas näitä. Eli taso 7 pitäisi saada ja sit pitää kerää ja tehdä kynttilöitä. Mun pitää löytää sitä pahaa. Kynttilöitä. Mistä mä saan sitä pahaa? Kun mä en nyt... Se oli joku kasvi tai joku, mutta no tehdään nyt ensin tällä jotain. Tarvitaanko me... Meidän piti tehdä siis keittiön, vaikka keittiön päivitysosa. Eikö se ollut... Tai itse asiassa... Se oli meidän tehtävä, mutta sit me ei enää tarvitse tehdä niitä. No ihan sama, mä nyt teen tässä jonkun. Katsotaan sitten. Meillä on 3 päivää töihin. Totta kai tää menee rikki oikeesti. Menee moti tähän. Noin. Minne sä oot menossa neulomaan? Tää koko ajan nyt haluaa neuloa. Siis nyt kun sä otat tän lisäriin itsellesi, niin sun siima haluaa koko ajan neuloa. Toivottavasti se ei nyt ihan niinku koko ajan neulo, koska tää on ekoelämää let's play ja tää nyt haluaa vaan neuloa. Mut toisaalta voisi olla ihan kiva, että tää neulois niinku... Mä en nyt tiedä, että haluuks mä niinku myydä niitä vai mitä mä teen ja että haluuks mä olla tossa työssä. Mun pitäisi tehdä niitä kynttilöitä, niin mä voisin ehkä ostaa tänne sen kynttilän valanta pöydän. Ja sit katsoa, että mitä mä nyt, mistä mä sitä vahaa saan. Se voisi olla tän Let's Playin agenda, että mä löydän sitä jotain vahaa. Eli tässä on tää. Tää lukee, että tarvitaan vaha möhkäle. Mistä mä saan vahaa? Miksi missään voi lukea, mistä mä saan vahaa? Mun pitää... tää teki sinisen pipon. Mun täytyy googlettaa, mistä mä saan tota. Siihen tarvitsisi jotain soija, kasvia tai jotain. Pinaattia. Mistä mä niinku tiedän, miltä se kasvi näyttää? Kukaan ei varmaan kyllä niinku... kasvattanut täällä semmosia. Mistäköhän mä löydän nyt niitä? Soijakasvi, oh my god. Ei, kasvin ei ole kertynyt vielä. Yritän myöhemmin uudelleen. Tosta mä saisin sitä, että mä voisin tehdä kynttilöitä. Kuinka kauan paljon tuota tarvii? Voinko mä ostaa tohon niitä siemeniä, että sit mä voisin niinku tehdä itse. Katsotaan yrttejä vai... Mitä toi edes on? Kukkia. En nyt tiedä, onks toi kukkia. Ei se kyllä varmaan avaa siemen paketti. Täältä tuli päivän kakkara ja sinikello. Okei. En mä tiedä, miten mä saisin itselleni tätä. Ja tähän yhteisötila, tää vaihtuu jossain vaiheessa, niin mä en ehdi varmaan edes saada sitä vahaa tosta ollenkaan. No, tsekataan vaikka tosta noi juorut. Katsotaan, löytyisikö täältä jotain. Minun lempitapani kartuttaa vaikutusvaltaa. Nyt tää joku soittaa. Oh my god, mitä? Olemme viime aikoina harkinneet vauvan yrittämistä. Luuletko, että meidän pitäisi? Toisaalta haluamme, mutta toisaalta emme ole aivan varma. Ja vastuu on valtava. Mitä mieltä olet? Siitä vai vauvaa yrittämään? Oletko varma, että olet valmis? Sinustako vanhempi? Mä laitan, että siitä vaan vauvaa yrittää. Mitä hitsiä?
Luulenpa, että kyllä, teemme sen. Kiitos neuvosta, meille tulee vauva. Jos sä tulet raskaaksi. Mitä, voiko toi oikeesti... Jos se nyt kävelee täällä ja sit se on raskaana, niin sit mä oon ihan niinku... Koska se on modi, että sä niinku nää toiset simit alkaa niinku elää omaa elämää ja tulla raskaaksi tälleen, että mitä? Siistiä. Okei, tää on nyt saanut jo ton. Hei, me voidaan tehdä postilaatikko. Ihan random, että sä vaan niinku neulot itsellesi postilaatikon, mutta mä haluan tehdä sen postilaatikon. Tää meni saman tien neuloa itse. Laitan nyt nää vaan myyntiin, koska mä en tarvii näitä, mitä sä teet. Mä en voi neuloa enää, koska olet liian tukala. Totta kai sä oot tukala, kun sä oot täällä vaan koko ajan tehnyt noit. Mä haluaisin tän pensaa itselleni, mutta mä en voi ottaa sitä. Hitsi, mä en voi nyt tehdä mitään, koska tää on väsynyt. Täällä ei ole roskista, missä mä voin nukkua. Joten meidän täytyy mennä kotiin taas vaihteeksi. Tai itse asiassa ei tarvii. Mä laitan tänne sängyn, kun mä en jaksa mennä kotiin. Tai itse asiassa täällä pitää olla teltta, koska teltta on sellainen, että sun sim voi nukkua siinä niinku ihanat yöunet, vaikka täällä olisi muita simejä. Mä en ymmärrä, mitä toi vaatii, mutta minä menen nyt tänne nukkumaan, niin saadaan energiaa. Tää on pikapelauksella, vaikka täällä tontilla olisikin joku. Hetkonen, eikö täällä sen takia muuten oo ketään, koska tää ei niinku, täällä ei ole pesuallasta. Sitä on nyt joku bugi, koska mä sille laitoin tänne pesualtaan. Tuleeko tänne nyt simei sitten? Eikö oikeastaan täällä ollut simei? Joo, mitä? Täällä ei ollut simei sen takia, kun täällä on pesuallasta. Nyt yhtäkkiä kaikki vaan tulee tänne. Okei, antakaa mun vaan nukkua täällä. Täällä on nyt vessa, joten minä menen vessaan. Noin, eikö tosta vieläkään voi kerätä? Kuinka kohan kauan tossa nyt menee? Mä ootan täällä niin kauan, että mä saan niinku tota soijalahaa, koska mä tarviin sitä. Täällä ei ole nyt mitään roskista tai mitään. Mistä mä saan ruokaa? Täällä, ei kun, mistä mä saan ruokaa? Mä voin kerätä täältä. Ei täällä oo mitään. Valmistuuko nää koskaan, nää jutut täältä? En ruokit toukkia tai mitään. Ihan sama, toi ottaa kuvia kasveista. Neulotaan esineitä, ompeleita. Voidaanko me nyt jo neuloa näitä? Oh my god, nää on ihania. Turkoosi, ruskea, sininen. Mä tarviin... ruskea amppeli. Otetaan keltainen ruukku. Joo, otetaan tommonen, kun se sopii sitten meidän tonne kämppäänkin. Missä sä oot? Mä ajattelin jo, että sä menisit neuloa siihen, istu siihen pöntölle, mutta ei sitten. Eli nyt neulotaan tää. Siinä on taas toi sama väri, mutta ei voi mitään. Mikä kasvi tuolla? Tuolla kasvaa ruusupensas tuolla sisällä, okei. Oikeesti, voitko tiputtaa joo soijavahaa? Kerätään tosta mikroskooppinäytön, niin tää peli tajuu, että mä haluan syödä sitä soijavahaa. Meidän pitäisi jutella jonkunkaan. Mä haluan laittaa se amppeli. Mitä tuolla tapahtuu? Onko tuolla joku teltas sisällä vai? On. Liikaa meteliä. Tässä teltassa on liikaa meteliä nukkumiseen. What? Ketä tuolla teltassa? Okei. Outoa. Tullaan kerää tosta mikroskooppinäyte. Tää lukee neulenäppäryys. Neuletyö on valmis tämän hetken tekevät. Mitä? Tämän hetken tekivät mahdollisesti kärsivällisyys, intohimo ja sinnikkyys. Okei. Okay. Mä menen tonne kertoa jonkun kummitusjutun. Mä haluaisin nyt niinku, että mä voisin tästä kerää tota soijavahaa, mutta eipä sitä nyt vielä oo täällä. Ja kun täällä tontilla oli itse se roskis, niin me voidaan mennä sinne roskikseen etsiä ruokaa. Tää ei voi etsiä ruokaa. Miksi? Koska tää on nälkäinen, tää on kiree, kierrätyspakko. Joo, no nukutaan nyt täällä, sukellaan etsimään ei aineksia kuin ruokaa. Koska täällä on nälkä. No niin, herätys. Kato, jos täältä löytyisi jotain. Mä tiedän, että sun pitää kierrättää, mutta täällä ei ole sitä kierrätyskonetta. Tiramisua. No, laatutaso on huono, mutta se voi ilmeisesti vielä syödä, joten syö se. Ja löytäjä. Ai, nyt on kevät. Tää vuodenajat menee tosi nopea. Joku Klaara tuli juttelemaan meille. Okei, saadaan nyt tosta seuraakin samalla. Kyllä etsi aineksia. No niin, meepä nyt, niin mä saan syötyä. Aina kun noin toiset simit tulee puhua, niin täällä kestää kuin miljoona vuotta tehdä asioita. No niin, katsotaan, jos tää nyt löytäisi täältä jotain. Nyt tää valittaa, että tää on likainen. Ihan sama. Sähköankerias yök. Ei ruokaa. Ei, no ihan sama. Löytöjä. Katsotaan, löysikö tää löysi sieltä munakokkeli ja pekoninkera. Nami nami. Mä nyt sukellaan niin monta kertaa, kun tää pystyy. Materiaaleja. Please tavaroita. Tarvitaan tavaroita. Älä nyt häiritse. Pihatuoli. Joku sanoi, että älä myy noita, että ne pystyy parantaa sille jollain imurijutulla, joten... Se tulee ilmeisesti, okei, ei voi enempää. Se tulee kai meidän ammatissa jossain vaiheessa se imuri, joten oho, mä odotan sitä. Kiva, kun tää näppäimistä oikeasti rikki, tää kontrolli irtoaa koko ajan. Okei, tultiin kotiin, käydään suihkussa ja mä laitan sen amppelin tänne. Oliko se niinku talouden tavaraluettelossa vai
Mä veikkaan, että se on jo siellä, joten katsotaan. Ensimmäinen neulottu. Ai, täällä on näin paljon. Omatekoinen lipasto. Ai niin, kun mä oon tehnyt näitä. Tässä oli tää pihatuoli, mutta ehkä mä nyt laitan tän tänne jonnekin. Minne mä nyt edes tungen tän? Haitaan se tänne oottaa. Tänne voi laittaa huonoja tavaroita. Tätä mä en haluu. Tätä mä en haluu. Kuningattaren tuoli. 3 000! What? Okei. Okei. Kattakaa paljon tällä rahaa ja... Ne ei ollut täällä se amppeli, joten se on varmaan täällä. Joo, okei, se on täällä. Lyhyt 3 kasvin amppeli. Oo, onpa tää ylhäällä. Voi hitsi. Mä ajattelin, että se olisi ollut kiva, että se olisi ollut... Pitää tehdä, tai pitää varmaan saada sitä taitoa enemmän, jotta me saadaan tehtyä niitä isoja. Joten mä ehkä nyt en tee sit valkoinen. Mistä mä tiedän? Aika tuossa lukee erikseen pitkään. Mä tein vahingossa sen väärän. No niin, nyt me tehdään toi pitkässä jutussa, kun mä vahingossa tein ton väärän. Eli nyt katsotaan, tää tekee... Tonne. Tää nyt vaan koko ajan neuloa ja neuloa. Tiettäks te muuten, jos joku tietää, miten tosta sais, että toi asu kuihtunut sen takia? Okei, no myydään se. Mitä? Tekis tää sukat äsken? Okei, kiva tietää, että sä teit jotkut sukat. Mä laitan nekin myyntiin. Tässä lukee niinku, että myyntihinta ei ole vielä tarjouksia ja vanhemmissa aika keskiviikko. Ja kukaan ei halua ostaa noita. Aika surullista. Okei, mä voisin vielä vähän aikaa pelaa ja sit lopetetaan tää jakso. Mä koitan tässä. Mitä mä voisin tehdä? Me ollaan niinku tehty kaikki nää. Työhön on ihan hyvä aika. Mä haluaisin kyllä ehkä, pitäisikö ostaa se? Meillä on noin paljon rahaa, niin mä ostan sen valmistusvempaimen kotiin. Ja tossa toi kynttiläjuttukin. Löytyyks niitä? Jos mä laitan tänne soijapensas. Ei löydy. Mun täytyy mennä metsästä soijapensaita varmaan. Miksi nämä kaikki kuihtuu täällä? Täällä on tää valmistusvempaimen. Mä tungen tän nyt vaikka tohon. Mä haluan valmistaa niitä jotain esineitä, kehittää tuota taitoa. Eli omatekoinen sänky. Täällä on niitä näissä yksittäisiä sänkyjä, niin me voitais vaan tehdä tällainen. Meillä on jotain salvia väri. Mä en tiedä, mä ootan, että mä saan pari sängin, sit mä vasta korvaan ton sängyn, eli meidän täytyy kehittää tätä taitoa jonkun aikaa. Mut koitetaan nyt tehdä toi hetkonen, kuka tuli meille sisään vaan. Onks täällä avain? Mä en muista, mutta tää vaan tuli tänne sisään. Siis Niil on tehnyt noi kakut, niin tekeeköhän se lisää noita. Hei, mä haluun, kutsu sisään. Nyt täytyy jutella tonkaan, koska kerrotkaa, kun se olisi raskaana. En mä tiedä, voiko se oikeesti olla. Pitää jutella. Moi. Kerro mulle please jotain. Oliko sillä jotain asiaa? Yleensä kun noi tulee, niin niillä on jotain asiaa. Mä halaan sitä. Mä haisen hirveän pahalta, mutta... ota puheeksi työnteko. Ei sitten. Mä en nyt tiedä, että kertooko se meille jotain, koska se puhuu siitä jotain raskausjutusta, joten mä haluan tietää, että onko se... Miksi tää siimi ei nyt niinku oikeesti perussiimit justiinsa? Käy pikasuihkussa. Kun sä laitat sun siimin suihkuun tai johonkin, sit kun sä painat jotain muuta, niin se vaihtaa paikkaa, korjaa. Mä en täytyy nyt korjata toikin, koska toi meni rikki. Mä haluan nyt tehdä ton valmiiksi. Hei, nyt tuleeko tää juttelemaan meille? Tulee. Okei, okei. Stop, stop, stop. Mitä tää puhuu meille? Pakko tietää. Noni, mitä? Kerro nyt mullekin. Mitä tossa lukee? Juttele Tiinan ja Niilon kanssa. Vai tuliko tää vaan juttelemaan normisti? Eikö sulla oikeesti ollut mitään? Minun pitääkin nyt mennä. Mikä toi ääni on? Koska toi kuulostaa siltä mun striimiään. Mä joka kerta mietin. Kertokaa, jos joku tietää, mistä toi tulee, niin mikä toi ääni on? Tää nyt meni nukkumaan. Ei se nyt ollut mitään muuta asiaa. Minun pitääkin nyt mennä. Ois nyt sanonut, että oot sä raskaana. Ei, musta tuntuu, että ei toi voi niinku olla vaan raskaana mun mielestä. Ota palanen. Kiva, kun täällä on vaan tätä kakkuu joka puolella. Joku on pöllinyt. Ei kun hetkonen, onks meillä ollut tässä muka tasoa? En mä tiedä. Pitäis laittaa... Mä en tiedä nyt, että vähän huono sillä, kun mä en haluaisi ostaa mitään, mutta tästä puuttuisin taso, niin ostetaan tohon. Se ei siitä valita. Mä en tiedä, että kuinka paljon se valittaa sit, jos mä ostan jotain juttuja, mutta no, mene vain nukkumaan sitten. Tehdään toi yksi esine nyt ainakin valmiiksi vielä. Mä haluaisin tehdä sen postilaatikon tähän. Se voisi olla ihan kiva. Kerää? Ei, kun tää oli mehujuttu, tää ei ollut se kynttilä. Miksi mä muistetaan se kynttiläjuttu? Eikö mä silloin pöllinyt semmosen kynttiläjutun sieltä? Vai ei, kun mä pöllin tämän mehujutun? Hups. No joo, ehkä me tehdään ensi jaksossa niitä kynttilöitä sitten. Jos joku tietää, mistä niitä pensaita löytää enemmän, niitä soijapensaita, niin kommentoikaa alas, koska toi tontti varmaan häipyy tuolta kokonaan pois, niin mä en ehdi niinku saada sitä. Eli kerätään nyt tuolta vaikka tuota mehua meille, me voidaan juoda sitä. Me ei olla otettu sitä vielä kertaakaan, vai ollaanko? En tiedä. Eli otetaan tollanen, sit juodaan se. Katsotaan vähän mehua. Tää on nyt koluamispakko. No voi vitsi, oliko toi muka noin pahaa? Justiinsa, mä luulin, että se on hyvää. Voiks mä, vitsi kun mä en voi ite niinku, roskis on tyhjä. Mä en voi ite koluta omassa roskiksessa. Toi taitotaso menee tosi hitaasti nykyään ylös, niin ei välttis nyt tässä jaksossa. Ei välttis tässä jaksossa sitten tehdä
silleen valmiiksi. Täällä on hirveän sotkusta joka paikassa. Voi kuinka mukavaa. Oliko täällä se roskis? Mä haluan mennä sinne dyykkailemaan. Eiku, eiks täällä tontilla? Täällä on roskis. Mennään tänne. Eiku, mä tarvitsen sen kierrätyskoneen, kun tää nyt inhoo mua. Ostetaan se kierrätyskonekin nyt tänne, kun tän on pakko päästä kierrättämään ja koluamaan ja mitä kaikkea. Tää vie kyllä sähköä hirveästi. Niin. No, joo. Ihan sama. Ei voi mitään. Ostetaan nyt tämä tänne näin. Mennään tekemään tällä. Kiertetään. Meillä on nyt näitäin. Mä en tiedä, noi päivitysosat. Mä en tiedä. Täällä on joku tällainen. Kuoriaisnugetit voi mennä ja toi, koska me tehdään uusi tollanen. Eli kierretään näin. Tää vaan valittaa mulle, mutta ihan sama. Mä nyt kierrätän, niin sulle tulee vähän parempi mieli. Sitten menet käymään vessassa. Mä en tiedä, ehkä lopetaan tää video tähän. Tää on ehkä vähän lyhyempi, tai just ehkä melkein puoli tuntia tai jotain. Ja me laitetaan, että tää tekee etätyötä. Ja meidän tehtävät on taas noin samat, mitä aina. Mutta me lopetaan tää video tähän. Mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!